Hyvää huomenta. Mä oon tällä hetkellä Surkessa, Nepalissa, lähellä Luklaa. Ja mä oon aloittamassa Three Passes trekkiä tuolla Everestin alueella. Oltiin eilen yötä tässä tämmöisessä majatalossa täällä Surkessa. Meillä oli 2 päivän matka autolla tänne Kathmandusta. Tämä vaellus kestää noin 17-20 päivään. Riippuu vähän siitä, että miten me akklimatisoidutaan, eli siis totutaan tähän korkeaseen ilmanalaan täällä. Että tässä täytyy ottaa aika monta lepopäivää. Kilometreissä tää on vaan noin 150 kilsaa ja sitten tähän voi tulla niin kuin mahdollisesti semmosia päiväretkiä tässä sitten matkan varrella. Ja tää reitti kulkee semmoisen 3 solan yli, jotka on noin 5500 metriä korkealla. Tää on mun ensimmäinen kerta yli 4000 metrissä ja varsinkin yli 5000 metrissä. Et mä oon aikaisemmin ollut Mount Fujilla, joka on 3700 jotain ja se on korkein, missä mä oon ollut. Siellä mulla ei ainakaan tullut mitään pahoinvointia. Ja reissukaverin mulla on tietenkin Matsu tälläkin kertaa. Sepä. Me ollaan nyt kävelty 2 kilsaa ja 3 kilsaa ja tässä on eka tämmönen pikku kylä. Täällä on paljon hotelleja ja tommosia ravintoloita ja kauppoja tai tommosia pikkupuoteja. Me ei olla vielä syöty aamupalaa. Verta tulee nenästä jo heti tässä vaiheessa. Matsu sai paikanpitäjältä tommosen nenätupon, kun tuli nenästä verta. Se oli parantaja. Tultiin kahville ja aamupalalle. Me otettiin semmosia, täällä sanotaan momo, mutta ne on niinku semmosia dumplingin tyyppisiä. Seinässä luki, että tää on Nepalin korkein kahvipahtimo. Japanissa oli aika vaikea löytää vege-yösoja. Yleensä ne oli aina liha. Joo. Ja sitten piti mennä johonkin erityiseen paikkaan, että sai vege. Okay. Mutta täällä saa joka paikasta veg. Ja matka jatkuu. Tää oli todella hyvä paikka. Hyvä, että tultiin tähän. Himalayan Sherpa Coffee oli toi kahvila. Täältä löytyy jopa pankkiautomaatti. Budjeteista oli vähän erilaista tietoa, että kuinka paljon täällä tarvii sitä rahaa. Meillä on sillain suurin piirtein tarpeeksi rahaa semmoseen 5000 Nepalin rupiaa per päivä per henkilö budjettiin. Meidän kavereilla, johon me tutustuttiin Jeepi-matkalla, niin niillä oli puolet vähemmän rahulia kuin meillä. Ne meinas pärjätä. Tai ne sitä vähän miettii, että meinaako ne pärjätä. Kallein tässä on oikeastaan ne lennot ja vakuutukset ja mitä nyt tarvii, rokotteet ja niin ja kyllähän tästä saa kallista, viisumit. Jos haluaa, että jos lentää Luklaan ja ottaa oppaa ja kantaja koko reissuksi, niin kyllä se saattaa olla monta tonnia. Joo, niin kuin ehkä huomasittekin, niin meillä ei siis ole ketään opasta eikä kantajaa täällä mukana, että me haluttiin tehdä tää ihan tällainen omin neuvoin. Sepeliini. Mä menen tästä ohitte. Oikein. Tää on kyllä vähän kuumottavia nämä riippusillat. No pikkasen. Ei oo niin jämäkkiä rakenteita kuin Oulangan kansallispuistossa. Voi mikä pieni! Voi mikä pieni!
Mitäs sulla löytyy taskusta? Täällä on vähän lisävoimaa. Tästä saa siivet. Tästä saa siivet. Phakdingissa ollaan. Kello on nyt jotain 11, eli ei nyt ihan vielä ole päivä paketissa. Vaikka tää on tavallaan se ensimmäinen pysähdys siinä semmosessa reittisuunnitelmassa, mitä moni suosittelee, mutta akklimatisaation kannalta niin me ollaan jo 2 yötä nukuttu niin kuin siinä 2500 metrin korkeuden paikkeilla. Jahas, tietyö. Namche olisi suunnitelmissa, mutta siinä on semmonen aika hullu nousu ennen sitä, niin katsotaan, että ehditäänkö tai jaksetaanko sinne asti. Eli mennään ihan fiiliksen mukaan. Voidaan myös jäädä jonnekin matkan varrelle. Täällä on siis ihan hulluna näitä tämmösiä guest house, lodge, tea house, näitä hotelleja. Mites tosta pääsee niin? Täytyykö siitä vaan mennä? Meneekö tostakin joku vai polku? ehkä tuolta? Käydä vähän pulahtaa tuolla. No vähän tekis mieli pulahtaa tonne Nakuinnille tonne. Ai että. Ei olla muuten sitten käyty suihkussa. Tää on nyt, onks tää nyt 3. päivä, kun ei olla käyty suihkussa. Täällä noissa majataloissa suihkussa käynti maksaa. Niin sen takia täytyy vähän säästellä. Tuolla vuokrataan heppoja. Mm. Näitä ne vuokraa. Siitä 15 tekee North Facein feikkitakki. Sulla on jotain tarpeita. Saippua joo. Saippua ostettu. Unohdettiin. Heti ensimmäiseen majapaikkaan unohdettiin saippuapalanen. Se on täällä ihan kätsy, kun täällä on noita vesipisteitä kuitenkin, missä voi pestä käsiä. Kyllä näissä on nyt monissa paikoissa ollut toi saippuakin siinä, mutta ehkä se on ihan kiva käyttää omaa saippua. Käsien pesu on tärkeää. Täällä leviää taudit, täällä on niin paljon porukkaa. Ja täällä sit jos jonkun flunssan tai niin sanotun kumbu-koffin, eli kumbulaakson yskän saa, niin siitä on tosi vaikea parantua sitten, kun ollaan täällä ohuessa ilmanalassa. Tuntuu, että tää reitti vie meidät seuraavaksi tonne ylös. Tulee vähän nousua. Taas pissahätä. Täällä on koko ajan. Täällä tulee koko ajan hirveä pissahätä, kun juo niin paljon vettä. Mutta se on tärkeää silti. Ei pidä jättää juomatta. Namaste. Oho. Nyt ollaan Monjossa, tai no ihan kohta saavuttiin just tähän kylään, mutta täällä tosiaan pitäisi olla toi piste, mistä saadaan se meidän viimeinen lupa kansallispuistoon. Katsotaan, onko mesta vielä auki. Kello on vasta 2:30. Saatetaan jopa päästä Namcheen asti tänään. Tänään on tullut tonni nousua, vähän reilu. Tällä hetkellä ollaan 2835 metriä korkeudessa. Ruvetaan lähestyä 3 tonnia pikkuhiljaa. Mats ei ole ikinä ollut 3 tonnissa vai? En ollut. Nice. Joo, korkein ehkä missä mä oon ollut joku 2,5 tonnia tai jotain. Vielä pystyy hengittämään. Täällä on musabaari. Nyt me ollaan tultu tänne lupapaikalle.
Ja tässä on pääsy Sagarmatha National Parkiin. Sagarmatha on alkuperäinen nimi Mount Everestille. Missäköhän me mahdetaan nyt olla? Mä veikkaan, että tässä on itse Mount Everest. Nyt ollaan saavuttu Nirvana Lodge. Tää oli Matsun bongausmatchista parhaat arviot saanut. Me ollaan nyt, mikäs tää oli, Joralles? Joo. Tämmöisessä kylässä. Tää on ihan ton Monjon jälkeen ehkä 10 minuutin kävely. Ja päätettiin jäädä tähän nyt, et ei mennäkään sen Namcheen asti, koska tässä rupeaa olemaan aika poikki. Plus nälkä, ei ole vielä syöty kunnon lounasta. Parempi ottaa isisti, kun painaa piippuun asti. Tää on todella kiva. Täällä on oikein lakanatkin siis. Mitä? Nyt me otetaan vähän ruokaa tossa ja lepäillään nukkumaan ja huomenna sit Namcheen. Hyvää huomenta. Heräsimme juuri täältä Jorsaillesta. Tää oli tosi kiva paikka, tää Nirvana Lodge. Täällä ei ollut ketään muuta kuin me. Johtuu varmaan siitä, että ei ole vielä täys sesonki. Ja ne oli tosi mukavia noi tyypit ja hyvää ruokaa. Tänään ollaan varmastikin yötä Namchessa ja varmaankin sitten myös vielä seuraavakin yö. Namche on siis noin 3400 metrin korkeudessa. Eli siellä pitää jo ruveta pikkuhiljaa miettiä sitä akklimatisoitumista tähän korkeaan ilmastoon. Ja sitä varten on hyvä olla siellä 2 päivää tottumassa siihen korkeuteen. Nyt jo oltiin 2800 ja ainakin nukkuminen oli vähän sellaista katkonaista. Mutta muuten kaikki on erittäin hyvin. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Lähdetään kipuamaan. Me ollaan nyt tultu tähän Hillary Bridgeille. Onks tää muuten se? On. Tää on se. Tästä lähtee pitkä nousu Namcheen. Kyllä rehellisesti sanoa, että oli vähän sakit housussa. Oli kyllä aikamoinen riippurilta siis. Toi pudotus tonne alas. Eikä ollut mitenkään priima kunnossakaan. Et vähän tosta kaiteesta irronnut noita. Kyllä siitä otti vähän vatsapaista. Otti vai? No niin mullakin. Mä oikein hengästyin, vaikka ei edes ollut kauhean yläväki tossa. Tuossa on toi vanha silta, joka on mennyt rikki tässä vieressä. Serpo tuossa mulle äsken sanoi, että se on joo, Old Bridge. Tää on vielä ihan sikana korkeammalle ja ihan sikana pidempi. Ei sillä, että tostakaan olisi mitenkään turvallista tippua, mutta joo. Juh. 3 tonnissa ollaan. Vähän hengästyttää. Tänään meillä on ensimmäinen mahdollisuus nähdä Mount Everest, kunhan vaan säätilanne sen sallii. Jännää, mä en ole ikinä nähnyt niin korkeata vuorta. Okei, mä oon nähnyt tällä reissulla jo varmaan aika montakin sellaista vuorta, mitä korkeampaa mä en ole, tai että mä en ole nähnyt niin korkeata ennen. Mutta kohta me voidaan nähdä maailman korkein vuori. What? Ei tässä kyllä ollut mitään Everest viewpointtia, vaikka kartassa näkyy. Tässä olikin, niin oli kyllä umpeen kasvanut. Täällä polulla tuoksuu vähän tommonen hevosen kakka, hevostalli
Ja sitten tällainen vähän niin kuin suomalainen metsä, kun täällä on noita havunneulasia, kuivuneita havunneulasia maassa niin paljon, niin Namche näkyy tuolla. Nyt ollaan tultu Namcheen. Namaste. Tää on sesongin alkua, eli siis tässä maaliskuun alussa. Ja täällä on todella hiljasta. Tää on kuitenkin siis se missä kaikki reitit täällä lähtee ja kaikki tulee tänne, mutta ei ole paljon ihmisiä. Niin, täällä on myös ne Nepalin vaalit meneillään, niin edellisen majapaikan pitäjä sanoi, että teillä on varmaan hyvä, että siellä ei ole paljon porukkaa. Että tänne on vissiin vähän vaikea päästä nyt, kun on vaalit. Tässä on maailman korkeimmalla sijaitseva North Facein liike. Tässä on nyt viimeinen hetki tehdä viimeiset hankinnat, jos on vielä jotain, mitä tarvii reissulle. Eilinen ilta menikin sitten huijauksessa, kun Matsulle tuli aika huono olo, mikä on täysin normaalia, kun tullaan tänne korkealle. Mutta jossain syystä mulle ei tullut niin kuin sitten mitään oireita. Mutta Matsulla tuli todellakin, ja nukahti joskus 1 ja sitten se nukkuu eilen, kunnes mä sain rahattua sen iltaruualle joskus 7. Se nukkui siihen asti ja sitten se nukahti heti sen jälkeen. Ja sitten tänä aamuna 6 mä yritin herättää sitä aamupalalle, niin se oli vaan, että onks pakko. Ja sitten me syötiin aamupalaa ja nyt se meni takas nukkuu. Eli se on, niin kun, se on aika huonovointinen, mutta sitten sillä on päänsärky ja semmonen pieni kuume tai lämpö. Mutta me ollaan tuo oli semmonen opas, kenellä oli se happisaturaatiomittari ja sitten kuumemittari, niin me mitattiin ja ne oli ihan kuitenkin normaalit ne. Jos nuo oireet ei helpota, niin ei ole mitään järkeä jäädä tänne ylös, koska se voi olla oikeasti vaarallinen tauti, se vuoristotauti. Mutta nyt vielä päätettiin jäädä tänne odottamaan, että josko se paranisi. Mutta seuraava vaihtoehto on sitten, että Matsun täytyy lähteä alaspäin takas sinne Jorsallesiin, missä me oltiin yötä. Mä ajattelin nyt lähteä tonne pienelle akklimatisoitumisretkelle. Mä lähden tästä kiipeilemään ylöspäin ja siellä mulla on todennäköisesti mahdollisuus nähdä Mount Everest, koska täällä on aika kirkas keli. Sitten mä jatkan siitä semmoiseen Kumjung-nimiseen kylään. Ja tää reitti menee noin 3800 metrin korkeuteen, pikkasen yli, joten tässä tulee olemaan korkein kohta, missä mä oon ikinä elämässäni ollut. Tää retki tehdään sitä varten, että on helpompi tästä jatkaa ja totutella tähän ilmanalaan. Et jos käy pikkusen korkeammalla ja tulee pikkusen matalemmalle nukkumaan, niin sen pitäisi auttaa siihen totutteluun. Toistaiseksi mulla on aika hyvä fiilis. Tietenkin hengästyttää. Oi että. Tuolla näkyy se Kumjung kylä. Mutta on muuten aika upeat maisemat. Wow.
Ne ensimmäiset Everestin kiipeäjät oli siis Edmund Hillary ja Sherpa Tenzing Norgay. Ne oli mukana sellaisessa brittiläisessä retkikunnassa, jossa oli noin 400 jäsentä. Ja mä vähän lueskelin eilen, että miten se on miten se homma on mennyt, niin siihen aikaan 50-luvulla niin näitä yrityksiä on tehty sillain suurin piirtein kerran vuodessa, että niitä ei ole, moni retkikunta ei ole saanut samaan aikaan mennä yrittämään sitä huiputusta, niin nämä oli sitten ensimmäiset, jotka onnistu, että tosi monet muut aikaisemmin yritti kyllä sitä. Se, että kumpi oli ensin siinä huipulla, niin alun perin ne sanoi, että ne oli yhtä aikaa, mutta sitten se Tenzing Norgay siellä omassa kirjassaan myöhemmin sanoi, että itse asiassa se oli se Edmund Hillary, joka ensimmäisenä saavutti huipun. 2 ihan eri puolilta maailmaa olevia ihmisiä ja ne oli niin hyvä tiimi, että ne onnistui siinä. Ne pystyi tukemaan toisiaan just sillä tavalla, että ne pääsi sinne huipulle. Ei varmasti olisi päässyt ilman toisiaan. Sen jälkeen sitten, kun tämä Everest oli ensimmäistä kertaa kiivetty, niin Edmund Hillary perusti tänne muun muassa tähän kylään sairaaloita, kouluja ja tänne ympäriinsä siis noille sherpoille. Ja sherpa tarkoittaa siis sitä kansaa, jotka täällä vuoristossa on aikoja jo elänyt. Täällä elää myös nykyään paljon muutakin porukkaa kuin sherpoja. Ja se onkin usein niin, että nimenomaan nämä sherpat toimii niin kuin oppaina, jolloin ne saa parempaa palkkaa. Ja sitten taas muut ihmiset toimii kantajina tai jotain muuta tällaista. Ne on tottunut tähän vuori-ilmastoon. Niiden kroppa pystyy toimimaan täällä tosi hyvin. Niin sen takia ne on myös hyviä oppaita tuolla vuorilla. Sherpoista puheen ollen, siellä autossa, millä me tultiin tänne, meidän vieressä istuvat 2 tyyppiä oli sherpoja. Ja sitten se toinen niistä oli kivennyt Everestin 8 kertaa. Miettikää, se oli kunnon konkari. Jotkut tässä sanoo, että toi tossa on Everestin huippu. Ei ole niin luminen kuin mitä mä oletin. Täällä oli jotkut ihmiset vaan kävelyllä. Ne oli sillä, että joo, me ollaan tässä vaan, kävellään vaan muutama tunti tässä näin. Ei välttämättä tunnu kovin hyvältä olla täällä suoraan. Ne on todennäköisesti tullut, tiedätkö, helikopterilla tohon noin. Namchessa ollaan takaisin. Seuraavaksi täytyisi katsoa, että mikä on Matsun tilanne. Se laittoi viestiä, että ainakin olo on parempi. No niin, Matsu. Haluatko selittää, mitä nyt on käynyt? No ei tässä nyt sen enempää selittelyä välttämättä tarvita, mutta tässä ehkä 3-4 päivää ollut vähän mahatauti-kipuja. Me noustiin tänne Namche-basaariin ja sitten tuli kova päänsärky ja voimat ihan täysin veksi, että mä oon tässä varmaan 24 tuntia tai enemmänkin niin kuin vaan nukkunut nyt. Mutta oon 2 kertaa mitannut, että veressä on happea, niin vaikuttaa siltä, että vuoristotaudin oireet on niin kuin selätetty, mutta sitten semmoinen kuumeinen ja mahavaivainen olo on ollut tänään. Saattaa olla, että mä joudun ainakin vielä 3. päivän täällä Namchessa viettämään. Ja otettiin toi korkeuteen totuttelu niin kuin varvan päälle, että kyllä tosi pikkuhiljaa, niin pikkuhiljaa kuin mahdollista, niin täällä on tehdä, kun moni vaan lentää sinne Luklaan, niin me nukuttiin monta yötä ennen sitä Luklaa niin korkealla. Ja, että on kyllä kummallista, mutta täällä näissä korkeuksissa niin kaikki tuntuu aika paljon pahemmalta, ihan pieni vatsatautikin. Meillä on täällä tänään vatsaystävällinen aamupala, eli paahtoleipä ja puuro. Tilanne on se, että 3. yö Namche-basaarissa täytyy nyt olla. Ajateltiin etsiä toinen majapaikka täältä kylästä, koska on kiva testata vähän eri paikkoja. Täällä on aivan upea ilma.
noin vuoret tuossa edustalla. Ihan kirkkaana näkyy. No niin, Matsu on saanut nyt lääkkeitä. Hyvää huomenta. Nyt lähdettiin vihdoin Namchesta. Me ollaan oltu siellä nyt 3 yötä. Matsulla oli joku vatsatauti, joku vatsainfektio, josta ei tiedetä mikä se oli, koska täällä tuossa lääkärissä ei ollut oikein mahdollisuuksia ottaa semmosia testejä. Matsu sai lääkkeet, joten pitäisi toimia noin 90% yleisimmistä infektioista. Ja nyt tänään sillä oli paljon parempi olo, joten käytiin myös lääkärillä tsekkaamassa vielä aamulla. Ja se sanoi, että jos haluatte, niin lähtekää vaan. Tänään täällä on kyllä tosi pilvinen sää, harmillisesti. Nimittäin pari aikaisempaa aamua on ollut ihanan aurinkoisia, mutta tää on aika ennalta arvaamatonta täällä tää säätilojen vaihtelu tällä hetkellä. Meillä olisi tänään tarkoitus päästä Pangbosheen, joka on suht kaukana, ottaen huomioon, että me lähdettiin aika myöhään, kun me käytiin siellä lääkärissä. Kello on varmaan jo 11 tai jotain, niin yhdellä oli mennyt sinne 6 tuntia, niin saa nähdä. Vähän lounasta. No nämä perusruuat, mitä täällä kaikilla ruokalistoilla on, eli paistettua nuudelia Matsulle ja dalbat Ainolle. Se on tämmönen linssikeitto ja riisi. Dalbat on kuulemma vuorikiipeilijän paras ruoka. Joku toinen. Mitä Koska ajan? näitä kutsutaan kuohia. Niin. Ne elää täällä vapaasti. Täällä on koiraongelma. Se, että koirat seuraa ihmisiä kylästä toiseen. Ja nyt meitä on seurannut täällä tää koira. Mene! Sano vaan jotain, että pääs. Tuleeko nyt vettä? Vähän. No mä laitan sen pois. Joo. Herättiin täällä aivan uskomattomista maisemista. Eilen oli ihan pilvistä, kun me tultiin tänne, eikä nähty yhtään, mutta mä arvasin, että sit kun me aamulla herätään ja on kirkas ilma, niin me nähdään jotain aivan uskomatonta. Ja niinhän se oli. Täällä meitä ympäröi tällaiset upeat vuoret ja me mennään tästä vaan syvemmälle kohti vuoristoa tänään. Tossa on kuuluisa vuori Ama Dablam. Tästä olisi esimerkiksi mahdollisuus mennä Ama Dablam Basecampille. Se on noin vähän alle 7 tonnia korkea vuori ja erittäin tekninen, eli vaikea kiivettävä. Aika hyvä fiilis. Tänään kohti Dingboche. Me ollaan tänään nukuttu aika lailla tasan 4000 metrissä, joka on aika korkealla. Nukuttiin yllättävän hyvin, ilmeisesti sikeesti, eikö vaan? Kyllä. Tämmöistä en ole ennen nähnyt, eli tuolta aurinko paistaa tähän ja vesi keittyy siinä auringon voimalla.
Aivan uskomattomat maisemat. Ja näin varmaan vielä on ne kaikista parhaat. Täällä on ihana lämmin. Eilen illalla kuviteltiin, että meillä ei tule kertaakaan ole lämmin tämän reissun aikana. Noissa majataloissa on siis semmonen systeemi, että siellä on se yksi huone, jossa syödään. Ja siinä on niinku kamina. Ja sit se olisi tarkoitus lämmittää. Mutta me ollaan huomattu täällä silleen, että me ollaan usein ainoita vieraita. Nyt kun tää sesonki on vasta käynnistymässä, niin ne ei lämmitä sitä huonetta. Tuolla on muuten nyt teltta tuolla rinteessä. Varmaan kävellään sitä ohi kohta. Ehkä. Nousua jälleen. Tää pistää kyllä koville. Tuntee itsensä aika huonokuntoiseksi. Hengästyttää. Matsu vetää hyvää vauhtia. Nyt ollaan varmaankin 3,5 tuntia tultu. Pakko mennä heti syömään jotain. Mulla on tänään lounaana vege burrito. On kyllä kova nälkä. Tää on tehty chapatia varmaan tää. Me ollaan nyt tultu tämän päivän majoituspaikkaan. Tämmönen huone. Meillä on täällä semmonen saksalainen kaveri. Semmonen varmaan noin meidän ikäinen. Ja se on nyt 1 päivän meitä edellä, koska me oltiin siellä Namchessa 3 päivää. Se oli vain 2 päivää. Mutta se oli ollut tässä mökissä yötä. Ja kun meillä on ollut se ongelma, että ne mökin pitäjät ei ole lämmittänyt niitä huoneita, meillä on ollut tosi kylmä iltaisin, niin se suositteli tätä paikkaa, koska täällä ne oikeasti lämmitteli ton ruokailuhuoneen. Nyt me varmaan tässä tilataan sitten kohtapuoliin ruokaa ja venytellään. Hyvää huomenta. Herättiin täältä Dingboschesta ja nyt me lähdetään kiiveämään ton vuoren päälle. Mä en muista, mikä tämän vuoren nimi oli, vaikeasti lausuttava nimi. Nangart Shang vuori. Se on noin 5050 metriä korkea. Täällä on aivan upea keli, aivan täydellinen tänään. Ottaa Aino kuvasta. On uskomattoman rankkaa. Kyllä mä ajattelinkin, että tää on, mutta että näin rankkaa. About joka 40 askeleen väliin mun pitää pysähtyä hetkeksi. Tullaan meidän lapsenlapsille kertomaan, että voitteko kuvitella, että oli joskus semmosia jääpalikoita, jotka ei vaan koskaan sulanut. Kesän talvet oli vaan jäässä. Se tulee olemaan ihan, että mitä ihmettä. Oh.
Ohohoho. Herra Jumala, vittu Olli olisi kateellinen. Sairas. On massiivisia. Vähän kuumottaviakin. Tuolla lentää jotain ihan hirveitä kotkia. Nyt tekee mieli vähän odottaa noita muita retkeilijöitä tuolta alhaalta päin. Oliks mun vesipullo siellä sisällä? Onko siellä vettä? Nangkar Chang, 5076 metriä. Tää on ensimmäinen 5-tonninen mulla. Wuhuu! Mut oli kyllä raskas, mä voin sanoa. Oli todella raskasta. Mut siihen jotenkin tottu alusta mulla oli ihan super raskasta. Mä myös silloin kannoin tuota reppua. Sitten kun oli jonkun aikaa mennyt ja löysi sen tahdin, niin sitten siinä ihan hyvin se meni siinä. Hyvää huomenta. Käytiin kahvilassa täällä Ningboshessa just ja täällä on kyllä monia hyviä kahviloita. Tänään suuntana Chukung. Se on aika lähellä, noin 2 tunnin kävelymatka vaan. Valmistaudutaan tänään huomiseen vaikeaan päivään, joka on sitten se Kongmala-solan ylitys. Ja se on oikeasti haastava. Me yritetään etsiä joku opas meille tuolta Chukungista, joka voisi lähteä meidän kanssa siihen. Chukung hämmentää tuolla. Chukungissa ollaan. Ei ollut paljon matkaa eikä nousua, mutta oli kuitenkin aika rankkaa, kun ollaan täällä näin korkealla. Me ollaan nyt kokonnuttu meidän porukalla, jolla me lähdetään huomenna tonne Kongmalaan päässille. Ja puhuttu vähän suunnitelmista. Me ollaan tilattu evästä mukaan täältä mökistä. Huomenna herätys 4 jälkeen ja lähtö 5. Jännittävää meidän ensimmäinen siis sola tällä reissulla. Ja tää on se, mikä kaikista eniten meitä jännittää, koska tässä on semmonen jäätikkökohta ja siitä ei voi tietää oikein, että mikä se reitti nyt tällä hetkellä on. Niin me tarvitaan siihen, me ollaan yritetty etsiä siihen semmoista opasta, joka voisi tulla meidän kanssa vaan niin kuin tälle päivälle, mutta ei olla löydetty, mutta täällä on muita porukoita, jotka on lähdössä huomenna oppaitakin, niin ne päästään sitten seuraamaan niitä. Meillä on 5 hengen porukka. Mä, Matsu, sitten meidän kaveri Karo, semmoinen saksalainen, joka me ollaan tavattu täällä, ja sitten sellainen sveitsiläinen pariskunta. Tästä päivästä saattaa tulla aika raskas, siitä voi tulla 10 tuntinen, voi tulla enemmänkin. Nyt me mennään nukkuun, hyvää yötä.
Yes! Woohoo! Congratulations! Thank you. How are you? How's your head? I'm okay. 7 hours more. Really. Olemme Kongmala passin päällä. Syödään vähän evästä. Kananmunaa ja leipää. Mä en ole puhunut tästä videosta tänä päivänä mitään, koska suoraan sanottuna tää on ollut niin vaikeeta ja kauheeta. Vai mitä mieltä, Matsu? On tää ollut. Onko sä nauttinut? No mä oon nauttinut säästä ja maisemista, mutta en juuri mistään muusta. No seurasta tietty. Tää Kongmala passi on 5535 metrin korkeudessa. Ja tässä ollaan koko ajan kuljettu yli 5000 metrissä, mikä tarkoittaa sitä, että eteneminen on aika hidasta ja tuskallista. Ainakin itselläni. Me ollaan nyt 7 tuntia kävelty sieltä, missä me oltiin yötä, sieltä Tsukungista tähän näin. Eikä olla juurikaan syöty mitään, koska jos olisi syönyt jotain, niin olisi tullut vaan huono olo. Ja nyt tästä matka jatkuu alaspäin onneksi, niin nyt maistuu pieni välipala. Mutta kyllä tässä on täällä hienot maisemat, mutta kyllä mä oon tässä monta kertaa miettinyt tämän päivän aikana, että onko tässä niinku mitään järkeä. Täällä on satanut lunta viime yönä ja senkin takia tää on ollut vähän hidasta. Täällä on onneksi ollut paljon muitakin ihmisiä, jotka on sitten mennyt edeltä ja tehnyt sen polun valmiiksi. Tässä olisi vielä ehkä kaikista jännittävin osuus, eli jäätikön ylitys edessä tänään. Se on siellä ihan viimeisiä juttuja sitten viimeisillä väsyneillä voimilla. Ylitetään noin 600 metriä jäätikköä ja täällä nämä oppaat tietää, mitä reittiä kannattaa kulkea, mutta tosiaan sooloilemaan ei sinne kannata lähteä, niin me yritetään nyt, että päästään tuossa tommosen muun porukan mukana, jolla on paikallinen opas, niin se tietää sitten, mitä reittiä siellä jäätiköllä kannattaa mennä. Olemme saapuneet jäätikön reunalle. Tää ei mun mielestä näytä jäätiköltä. Tää näyttää jotain kaivostyömaalta. Mutta nyt meidän ainoa tehtävä on pysyä noiden kiinalaisten perässä, koska jos me hukataan ne, niin me ei tiedetä miten täällä navigoidaan. Tän kiven kautta tosi varovasti tää kehittyy. Joo.
onkin merkattu nämä reitit tällä lipuilla, eli näistäkin olisi voinut tänne jäätikölle tulla. Ei enää kauaa. Mä oon niin poikki, mä oon ollut poikki jo tästä aamusta asti. Ja nyt tuolla hämöttää jo toi kohta, mistä me poistutaan täältä jäätiköltä. Olemme vihdoin saapuneet Lobuceen. Kauas meillä meni tämän päiväisessä? Reilu 11 tuntia. Tää oli rankin vaelluspäivä, mitä mulla on ollut mun vaellushistoriani aikana. Ja se oli vähän liiankin rankka jopa. Vähän jopa niin rankka, että mietin, että kannattiko sitä nyt tehdä. Mutta tulipahan tehtyä. Se ranka siitä teki se, että oltiin 5500 metrin korkeudessa ja sitten se kävely oli tosi hidasta. Ja sitten taas myöskin toi, että oli lunta, niin sitten se oli vähän haastavaa. Vaikka jossain kohdissa varmaan se että oli lunta itse asiassa helpottikin, koska sitten se polku vähän niin kuin tasottui, ettei ollut niin kivistä. Mutta se oli kyllä tosi liukasta ja se oli hankalaa se alas tuleminen. Mennäs loppua jo jossain kohtaa uskotaan. No ei meinannut, kyllä mä niinku... Kyllä mä sen tiesin, että me päästään tänne keinolla millä hyvänsä. Mutta kyllä mulla jossain kohtaa oli semmoinen olo, että voiko oikeasti olla, että mä tänään kävelen vielä sinne. Silleen kun se ylämäki kesti. Ja sitten kun mä päästin sinne, niin sitten se alamäki kesti. Ja sitten siellä ylhäältä saatiin tuliaisiksi semmoiset kivat pienet päänsäryt ja tommoset tohon korkeuteen liittyvät komplikaatiot. Niin. Sitten oli vielä se jäätikko. Niin, sitten kun me oltiin saatu se alamäki niin kuin hoidettua, niin sitten siinä oli vielä se jäätikkö. Ja itse asiassa se meni ihan yllättävän hyvin. Mä vähän kuumottelin sitä jäätikköä, koska mä en ole ikinä kävellyt jäätiköllä ennen. Niin mä mietin, että onko siellä niinku jotain isoja railoja, johon voi tippua, tai pitääkö se niinku olla varovainen tai jotain. Mutta se olikin hyvin merkattu se reitti siinä. Ja me mentiin sen kiinalaisen porukan kanssa, niin se meni tosi hyvin. Mutta oli se kuitenkin vielä semmoinen viimeinen, että kun on tullut niinku alamäkeä ja sitten pitää vielä niinku kiivetä ylös, kun sinne jäätikössä oli sitten ylös, alas. Mä oon ihan sikaväsynyt. Ja tavallaan ihan hyvä fiilis tällä hetkellä. Pitäisi varmaan syödä jotain ja juoda vettä. Mikäs Mats sulla? Oi, sulla on palannut posket. Onko? On. Oli rankka päivä, kyllä. Ikinä ei kannata luottaa mihinkään ennusteisiin. Eilen illalla vähän haastateltiin paikallista sherpaa ja sanoi, että 9 tuntia ehkä. Ja sitten jengi oli siitä jo silleen, että mitä mä luulin, että on joku 8 tuntia tai jotain, 6-7 päivää. Oli kyllä poikkeuksellista toi ilmanala. Se oli kyllä niin kuin, sitä en osannut odottaa, että se oli ihan kuin olisi ollut silleen 100-kiloinen rinkka koko ajan selässä silleen, ihan sairas niin kuin hengästyminen. Tai että olisi just ollut joku vitu tauti päällä tai joku. Mä en kiroile, anteeksi. Vähän mä sain semmoista auringonpistettä kyllä. Niin, tai oliko se vähän korkeuspahoinvointia? Korkeuspahoinvointia, mutta ei sitten vähän posket palannut. Posket on palannut, joo. Me ei olla oikeastaan syöty mitään tänään kunnolla. Pari kananmunaa. Niin. Ennen sitä huippua me ei oltu syöty mitään, niin kuin, paitsi yksi Snickers, yksi myslipatukka ja pari pähkinää. Siellä huipulla me syötiin 2 kananmunaa ja puolikas leipä. Olisi pitänyt syödä kunnon aamupala ennen kuin lähtee tuolle reissulle. Mutta se syy, miksi me ei syöty aamupalaa, oli se, että me lähdettiin niin aikaisin. Me oltiin siis sovittu ton porukan kanssa, jonka kanssa me niin kuin mentiin yhdessä tonne, niin että me lähdetään 5. Niin siinä ei oikein ehtinyt sitten syödä, vaikka me oltiin ne aamupalat saatu niin kuin valmiiksi siitä illalla sieltä mökistä. Mutta olisi pitänyt herätä puoli tuntia aikaisemmin ja syödä aamupalat ennen lähtöä. Niin, tai sitten vaan lähtee vähän myöhemmin. Niin. Oli siellä jengi, jotka oli lähtenyt 6.30, ne oli syönyt aamupalat sieltä. Niin, mutta ne sai meidät kiinni, ne jotka oli lähtenyt 6.30. Niin, sen takia ehkä. Joo, me oltiin aika lailla viimeisiä, ketä tuolta tuli tänne perille. Että ne kiinalaiset, joiden kanssa me tultiin, niin ne oli lähtenyt vasta 6 jälkeen. Hyvää huomenta. Herättiin nyt täältä Lobucesta, tai oikeastaan jo muutaman tunti sitten. Kello on jotain 9.
Ei ollut mikään kaikista freesein aamu. Oltiin aika väsyneitä eilisestä. Oltiin myös todella auringon polttamia. Sen takia nyt nämä suojukset. Oli aika typerää olla eilen laittamatta näitä päälle. Matka jatkuu kohti Goraksheppiä, eli Everest Base Campin läheisintä kylää. Ja jos vaan jaksamista riittää, niin mennään tänään vielä Everest Base Campille. Mutta katsotaan. Ollaan nimittäin aika poikki. Eilinen päivä oli todella rankka ja kaikki keitten kanssa me ollaan keskusteltu täällä, ketkä myös meni eilen sen Kongmala päässin, niin sanoi, että se oli todella rankka ja rankin vaellus, mitä ne on tehnyt. Ja myös aika vaarallinen suoraan sanottuna. Niin onneksi meillä oli siellä paljon muitakin ihmisiä meidän kanssa, että yksin en kyllä todellakaan lähtisi ylittämään oppaan kanssa. Ihan hyvä fiilis. Aurinko paistaa ja eiköhän tästä saada kone käyntiin. Aurinko paistaa, joka ei aina välttämättä ole niin hyvä asia. Siis kattokaa muuten mun käsiä. Nämä on tullut joskus ehkä toissapäivänä. Mä heräsin yksyä siihen, että mä vaan raavin. Mä olin silleen, että mitäs mulla on käsissä, ja mä katsoin, että oho, tommosia rakkuloita. Että mistäköhän ne on tullut, onko ne jotain hyttysen puremia tai jotain. Mutta ei täällä mitään hyttysiä ole. Sitten mä tajusin, että ahaa, ne on just siinä kohdassa, että kun mä oon niinku pitänyt noita hihoja silleen, että ne peittää ton puolikkaan tosta kädestä, niin siitä kohtaa alkaa noin rakkulat. Tää on nyt suurin piirtein puolivälin reissua. Me ollaan viikko nyt tultu, ehkä vähän enemmän, ja viikko olisi vielä jäljellä. Joten tähän jännittävään paikkaan ajattelin nyt lopettaa tämän ensimmäisen osan tätä videoa, ettei tästä tule ihan liian pitkä. Eli tästä jatkuu Three Passes Trek ja Everest Base Camp Trek osa 2 seuraavalla videolla. Eli pysy kuulolla ja nähdään siellä. Moikka! Moikka!